Morjensta. Ja hyvää torstai-iltaa. Iltapäivää. Ollaan uuden videon parissa. Täällä on Varpasjärven kylillä on. Ja just kävin, piti antaa selviötä. Ei oo ennen tullutkaan oikeastaan pyydetty multa, niin pyydettiin selviötä. No tottakaihan minä suostuin. Lähettää uuden videon pari. On lumen aju tosiaan teillä käännissä. Ja mulla on lupaa kuvata nyt. Tämähän on mennyt yritettä vähän herraskaisemmin nyt kuvata tässä, kun minä istun aatossa lämpimässä ja tuossa on se minun kohettussa vieressä ja täällä on aaton sisällä on Rone, tai Rone on katolla aaton ja tästä lähdetään kohta viipottamaan. Mutta ei mitään, ollaan kuulolla, niin ruvetaan kahtomaan. Tuolla näkyy vähän pyöräkoneetta ja niin tuolla noin se on lunta kuormaamassa. Lähti just kuorman vientiin se kaveri, niin katsotaan minkälainen video saadaan aikaiseksi. Pysyköhän kanavalla. Ruppee lumen ajua tulemaan. We'll be right back.
paying, paying. Wanna go, wanna go. Nythän se on vähän roneilla taas kuvattu. Koneen video pitkästä aikaa. Oli kyllä mukava tää päästä tuommoiseen taas. Mörkö Volvo oli siellä lumen ajussa ja Scania. Kiitoksia vaan, että sain kuvata. Oli taas mukava tää. Minä lähden tekemään tää videota nyt ja kotti on tässä ajamassa ja ei siinä mitään. Huomenna mökille ja se on loma-aloitus huomenna ja sitä rattu. Mutta ollaanhan kuulolla ja uusilla videoilla ja tilaahan kanava ja morjens!